Ai että, erittäin mukavaa iltaa. Yksi hahmo, jota on ihan älyttömän paljon multa pyydetty. Ajattelin, että otetaan se tähän kärkeen mun täytyy tehdä ihan semmonen homma, että mä kuuntelen sitä hahmosta pienen pätkän tähän alkuun. Nimittäin hahmo on Niko Saarinen. Niko, jolla siis tunnetta riittää vaikka ja kuinka. Ja jopa on kuullut tämmöistä näin, että Niko saattaa itsekin olla tuolla nyt niin kuin tänään langan päässä katsomassa. Otetaan pieni tästä tämmöinen testi. Mä kuuntelin ihan pienen pätkän tuosta. Joo, no jäi, että on omassa porukassa. No niin, hyvä. Jes, elikkä Niko Saarinen imitaatio, niin täältä ensimmäistä lähtee koittaa. Siis noi äijät on niinku omassa porukassa, sit meillä on oma porukka, tai näin niinku, ja sit en mä tiedä, jotenkin musta tuntuu, että kun mä niinku hakkaan jonkun niinku naulan johonkin niinku seinään, niin Jari Isometsä on mun selän takana, että hienosti meni lapseni, kun sait naulan seinään, että niinku, siellä niinku, are you fucking kidding me, vittu, että mä oon niinku, siis oon mä niinku nähnyt nauloja vastata niinku aikaisemminkin, niinku, että en mä edes tiedä, että haluuks mä olla tällaisten sovinisti, pelle sikojen kaa täällä, niinku, anteeksi nyt vaan. Et siis se hiihtäjä ei tuu hyppimään mun silmille, niinku, se oikeesti väli musta tuntuu niinku tältä, niinku mun synttärit. Siis päästäkää mut ulos täältä, siis päästäkää mut ulos täältä. Korona ja mä oon taas täällä helvetin BB-talossa, nää on mun synttäri, ja tänne tulee joku vitu Jari Isometsä dekorastojen kanssa selittää, että miten mulle sopii joku pinkki paita, eikä mulle edes oo pinkkiä paitaa. Se on niin pieni asia, mut synttäri, nää on mun synttäri, että mä en niinku siis noi äät on niinku omassa porukassa, ja sit meillä on niinku ihan oma porukka, niinku, eikö mä en pysty. Okei, hyvä. Siitä lähdettiin vielä Nikola liikenteeseen. Pekka Oksman ja Tarja Timonen on pyytäneet kovasti Jallista, joten Jallis ottaa. Jallis, millaisia miettejä? Kyllä täytyy sanoa, että kelkkari hieno olla taas täällä. Ja nyt nimenomaan haluan muistuttaa nyt, kun on tämä korona-aika, niin muistakaa se liike nyt. Eli kun joku sanoo liike nyt, niin silloin täytyy lähteä niin kunnon liike. Se on tällä tavalla se liike nyt. Niin sillä tavalla voi kaikki tehdä, se on hyvää urheilua se liike nyt. Ja sit kun päästään koronasti, kaikki tietää, että mikä on liike nyt. Ja tää korona, niin mun täytyy sanoa, että jollain tavalla mua voi sanoa, että tää korona, se on vähän niin kuin silloin aikanaan, kun mä tein, mulla oli tällaisia Anna-automaatteja. Niin kuin voi sanoa, että niin kuin korona ja Anna-automaatti, kummatko on niin kuin niitä yhdistää, että kummatkin oli helvetin monen katastrofi. Näin jälkikäteen ajatulta, niin siis se Annahan oli ihan helvetin tyhmä nimi. Edes niin kuin tietysti on ottoautomaatti ja nostoautomaatti, niin mä keksin sen, mitä olla Anna. Koska ei ne niin kuin mitään antanut helvetin. Että se oli niin kuin, ne antoi yhtään mitään, vaan ne otti muutakin ihan kaiken. Ja tietysti vaan rupesi mietityttää se, kun Se kun mäkin olin tälleen niinku bisnesmiehenä niinku, ja tehnyt paljon juttuja, niin just sitä, että niinku, onkaan siellä yhtään turkulaisia varmaan siellä linjojen taas. Mä rakastan turkulaisia. Sen takia, kun te olette niin helkkari hölmöjä. Tai hyvä uskoisia, sanotaan näin. Aikanaan kun mulla oli jokerit, niin silloin mä myin kaikki mun huonoimmat pelaajat Tepsiin. Ja sitten kun mulla oli tämmöisiä ihan pöliä sijoituksia tuo Siponrannassa, niin ne mä myin turkulaisille sijoittajille. Ja sitten kaiken huipuksi mä myin vielä Jetrolle veneen, minkä pohjassa oli reikä. On ne niin kuin helkkari hyväuskoista porukkaa noin turkulaiset. Hei, Maiju Lehtola ja muutama muu kaveri on pyytäneet täällä Juha Fööriä. Juha Fööriä jo pitkä aikaa. Muistaako Monikaa Juha Fööriä legendaarista säämiestä? Joten annetaan Juha Föör, kerro meille, millainen sää huomenna on. Sää muuttuu viikonlopun aikana viileämmäksi ja yhä enemmän epävakaisemmaksi, mutta säilyy yhä kesäisenä. Koronan tekemä rintamavyöhyke liikkuu kakkoon ja länteen, ja itse söin sitten hetki sitten myöhän lounaan. Kaikki ne kuuroineen ja ukkosineen, huomisaamu on aurinkoinen ja ukkosta sataa ja saadaan. Ja iltapäivällä sitten selkeää.
Kiitos Juha Förtään, me haluttiin kuulla. Hei, Kape Aihinen on ollut kaveri, ketä on pyytänyt hyvin, hyvin moni. Kape Aihista tehdään siitäkin ensimmäinen testi tänään. Otetaan pieni kuulokuva Kape Aihisen soundista, hän kuulostaa tältä, kun olen tästä näin. Tuu sinne täysille ja todella, joo, turkkulainen kaverikin, niin otetaan Kape. Joo, Kape. Se on 20 minuutin show, jonka mä aina teen, kun tuu keittiöön, et siinä vaan niin paljon, kun ääntä lähtee, niin se on kappaus Kapee. Et otan kurkusta kiinni, levitän maksaa pöydällä ja kyllä siinä nopeasti menee munat rikki, et sitä pitää varoa. Mut et kyllä mä sanoisin, et kyllä noi kokit on vaan niinku maailman parhaat rakastaji. Ennen kuin siellä joku kysyy, et miten niin pakko sanoa, et siksi kun me tiedetään, että uuni pitää lämmittää ennen kuin laittaa lihan sisään. Et no nää on näitä turkulaisia kapeet vitsejä, et ne nauraa, ketkä nauraa ja loput itkee, mut näin se on. Hei, hyvä, kape, jos miettii vielä sitä kape soundia, niin itse asiassa se on semmonen niinku, itse asiassa se mitä mä teen, se on vähän tylsistynyt turkulainen. Se on vähän niinku tylsistynyt turkulainen, jolla on pikkasen niinku ennen, se on niinku tylsistynyt turkulainen, joka kuitenkin painottaa niitä sanoja silleen tällä tavalla, niin se on niinku siinä mielessä kivaa, et Se on 20 minuutin show, jonka mä teen, kun aina kun tuu keittiöön, se on kappaus Kapee. Ottaa kurkuus, leikkaa siinä paloja ja pistää sit katoa uuniin, niin kyllä siitä jotain tulee. Kyllä kaikki tietää, että mikä se on, minkä takia kaikki on silleen niin kuin hyvin. Niin kyllä se on kappaus Kapee. Se on niin kuin tylsistynyt turkulainen, joka kuitenkin tykkää tehdä sitä, mitä se on vähän kato. Sitä on tehty kuitenkin tätä katoa, pöpeere on tehty sinne ja tänne, niin kyllä se kato menee siinä samassa, niin turkulaisi. Etteis mun takia turkkulaiset ei ole tuoreen mehu. Se johtuu siitä, että me turkkulaiset lukee tässä tuoreen mehupurkin kyljessä, että ravistettava omas kakas. Siitä se johtuu, mutta no joo. Joo, niin hyvä, kiitos Kape, tää me haluttiin kuulla. Jari Moisio, Juha Pöyskö, Pirjo Tuovinen, Pasi Leppänen ja monet muut on pyytäneet Veikko Vennamoa, vanhaa Veikko Vennamoa jo. Rauha hänen sielulleen, mutta kun sitä on niin paljon pyydetty, niin pakko ottaa sitten lyhyt pätkä Veikko Vennamoa. Ihan kuunnellaan, että millainen se on. Se oli, olen yrittänyt antaa neuvoja, mutta jos tieto yksi ratkaisisi, niin eduskunta olisi täynnä professoreja. Otetaan huomioon hinnat, verot ja lainojen korot. Kyllä kansa tietää. Siinä oli Jarille, Juhalle, Pirjolle ja Pasille. Kato, Sauli Niinistökin ilmestyi paikalle. Sauli, millaisia miettejä? Jep, jep. Hyvät kansalaiset, meetwurstit. Piti vain sanoa, että tämä pirulainen koronavirus on voitettavissa. Ja kyllä me se pirulainen nujeretaan. Ja tosi tässä kun on seurannut uutisia ja kaikenlaista, niin ehkä siihen kuitenkin olisi tarvittu nyrkkiä. Mutta olen valmis käyttämään nyrkkiä ihan milloin halutaan ja odotan vain, että käsky tulee tuonne eturintamalle, niin käytän vaikka kahtakin nyrkkiä. Tehdään tupla nyrkki. Kiitos. Kiva, kun pääsit sanomaan. Oho! Ville Haapasalo, sullakin on jotain sanottavaa vai? Kaltila, Rojava, Kradieva, Sprada. Erikkä totta kai kaikille erittäin mukavaa lauantai-iltaa. Hyvät ystävät, venäläinen sanalasku tähän iltaan kuuluu seuraavasti. Kaltila, Rojava, Kradieva, Sprada. Eli suomeksi. Älä anna lasten leikkiä pesukoneessa. Kaltila. Oho, se olikin. Käsidesiä, jossa oli myös tippo. Silmätippoja. Rastuissa. Ilkka Kanerva on pyytänyt. Mika Sundelin, Tuija Kuivas, Aki Vertala, Jukka Leinonen ja kumppanit. No Ike Kanerva, se oli taas pääsit Seiskan kanteen. Haluatko sanoa jotakin tähän? Arvoisat toverit. Osaanko sitä vain kertoa sen, että vaikka olen menestynyt erittäin monissa vaaleissa, en silti perusta vaaleista, enemmänkin tummista. Kiitos Ike. Aira Samuliinia on pyydetty, siis niin moni, koska Aira nyt ihan muutaman viikkoon tässä jo pyörähtänyt, niin otetaan Airalta muutamat kommentit. Aira, millaisin miettein? Valtaan päivän yhä
ihanaa, joo. Muistakaa mennä ristiaskel. Hyppy, hyppy, hyppy. Vai näet on, joo. Minä on paljon, kun tuota mulle soitellaan. Ja mä tuon boulevardilla sinne tuota parvekkeelle tanssimaan, joo. Ja tuota, ja näin Magarena tanssipa ja Maravokkia. Ja tuota, ja kun kysytte, että milloin mies on viisain, millais, että kun minä olen näin tuota kokenut, niin tuota, milloin mies on viisain millaan. Joo, niin tuota, niin on sanottava, että tuota, kyllä se on yhdynnässä, joo. Koska silloin mies on kytkettynä laajempaan tietokantaan. Herra jesta, mitä tuli tällainen lipsautettua tässä? Herra jesta, mikä tuota? No joo, mutta kyllä tässä jässä saa jo sanoa asiat suoraan. Joo, näin on. Mutta Tarja Halonen haluaa olla paikalla, joten Tarja Halonen, tervetuloa. Oikein hyvää hiota työ kaikille. Näin rouvan teotuina tietenkin entisen tasolla presidentin erittäin hienoa, että on mukana ja työ. Ja on hienoa. Uutisissa on jäljellä erittäin paljon THL, eli Tarja Halosen liiga, ja myöskin HUS, eli tuota, Halosen urheat sissit, jotka nyt tällä hetkellä tuolla tekevät hienoa työtä, ja tuota, no joo, se VTT. Näitä kaikki tietää, mä hirveästi arvostan keskustan perukkaa, mutta se on se Vanhaisen takapihan testaukset siellä. Maskitestit siellä on tehty VTT:llä, ja tuota, kyllä mä sanon sen näin, että tuota, tämä yhteishankintamekanismi, joka nyt oli STM:llä, niin hän luuli STM, että se on niin kuin sosiaali- ja terveysministeriö, mutta että kyllä STM on siis Samperin typerät maskit, ja tuota, no, siitä se on tuota, niin lyhenne. Tuota. Oikeastaan lopuksi mä haluan vielä nostaa tässä erään uutisen, joka ehkä on mennyt pikkasen ohi teiltä, en tiedä, Suomessa, että Antti Kaikkonen ja presidentti Niinistö oli tässä viemässä nyt viime aikoina läpi, nimittäin se, että hävittäjähankinnoissa ei kuulla enää ulkopuolisia konsultteja. Mulla en tästä erittäin pettynyt tähän päätökseen, koska siis voisin väittää, että paras konsultti olisin ollut minä. Kyllä. Minä, Tarja Halonen, mä nimittäin tiedän, että mistä löytyy maailman paras hävittäjä. Se löytyy Hakaniemestä. Se on meidän penä. Ja kuvitelkaa nyt tälläkin viikolla se on hävittänyt kotiavaimet, lompakon ja meidän kissa. Että siinä teillä maailman paras hävittäjä, mutta ei ne kuuntelija mua enää, vaikka voisin. Olisin kyllä hyvä konsultti tähän hävittäjähankintaankin, mutta ehkä mä soitan vielä tuossa. Ilolla vielä rupeaa soittelemaan, jos tota Kanki Kaikkonen vähän kuuntelisi. Sen verran kuitenkin kokenut konsultti kyseessä. Mua on huvittanut se, että aamuisin on siis on tulosruutuja, on urheiluruutuja ja siis kaikki nämä urheilut. Ja niissä on, ei ole mitään tuloksia, mitä kertoo, mutta aina on vaan urheiluosuudet. Vähän, niin kuin, vähän jopa huvittava. Et ehkä ne voisi noista jättää jo noista uutista pois. Edes hetkeksi, kun ei ole tuloksia, mutta joo, siis Rive pelaa erittäin. Se meidän tulee muistaa, että siis jalkapallossa tapahtuu erittäin paljon tänäkin aikana. Mestarien liiga, se finaali pelataan elokuun lopussa. HIFK:i, Helsingin IFK leikkaa pelaajien palkkoja. Belgia väläytti mahdollisuutta, että ne pelaa otteluita suojamaskit päässä. Se on hienoa, kun kaverit on siellä. Mä uskon, että ne pelaa siellä 10 kenttäpelaajalla ja 1 maalivahdilla. Rops aloittaa siellä pienryhmätreenit ensi viikolla. Ja mitä kuuluu Pasi Rautiaiselle? Mä olin ihan kysynyt, että mitä kuuluu Pasi Rautiaiselle, kun ei ole mitään tuloksia, ei ole pelejä, johon valmistautua. Niin mä sanoisin näin, että Pasilla, eli meikäläisellä, on pallo hukassa. Mutta tästä on erittäin hyvä jatkaa ja me mennään kovaa vauhtia. Meillä on kisat, vaikka ei muut pelaa CM-kisoja. Suomen pojat pelaa Riven opastuksella ja mä uskon, että kun ei ole muita osallistujia, niin me voitetaan koko pätsi. Me voitetaan ja me tavataan torilla, nostetaan siellä. Mä teen sinne vaikka jonkun kipo, vaikka tää Teemukin siellä. Nostetaan, kato pojien kaikkien kanssa kuppia ja pidetään semmoset bileet, että ei ole ennen nähty.